Meillä on tosi hyvä yhteishenki, vaikka meillä on kyllä tosi nuorta porukkaa, niin meillä sillä lailla menee hyvin yhteen, kun ollaan kaikki nuoria ihmisiä. No mun mielestä meillä on hyvä yhteishenki, että on eri ikäistä porukkaa töissä, mutta kaikki jotenkin sulautuu sillai, niin kuin mukavasti yhteen ja puhalletaan niin kuin sillai yhteen hiileen ja hommat hoituu ja on niin kuin mukava tulla töihin. Hyvin tulee toimeen, ei ole mitään väliä, että minkä ikäinen on. Meillä rivityöntekijät, niin ihan sama minkä ikäisiä, niin on oikeastaan niin samassa pisteessä toistensa kanssa. Niin mun mielestä aika hyvin. Siinä ei tule semmoista arvovaltaongelmaa. Sitten tosiaan on Tiia ja Suvi, jotka on vuoropäällikkö ja ravintolapäällikkö, niin niillä totta kai on isommat vastuualueet, mutta ei ole kyllä ennen ollut näin kiva mulle missään. No, meillä on järjestetty paljon oheistoimintaa ja me niin pystytään, on kausikortteja järjestetty, voi käydä kärppäpeleissä, jalkapalloa kahtomassa, koripalloa, pesäpalloa, että meillä on semmoista virkistystoimintaa mahdollista päästä käymään ja on niin kuin mahdollista vuokrata saunatiloja tuosta noin omalle yksikölle, että mennään niin kuin työporukan kanssa käymään ja kaikkea tämmöistä. Ja Smartum-seteleitä saadaan, että saadaan kulttuuritoimintaa ja niin liikuntaan. Hakin Caritas sijaisjärjestelmää ja sitä kautta sitten pääsin niin kuin määräaikaiseksi työntekijäksi ja sitä kautta vakituiseksi. No mulla oli sillä, että vähän jännitti, kun tiesi, että nyt mä tuun työntekijänä, vaikka tunsi paikka, tunsi työntekijät, tunsi asiakkaat, niin oli sillä, että vähän kun miettii sitä, että kuitenkin hoidetaan ihmisiä ja se vastuu on kuitenkin niin suuri, että kun työntekijänä ja ei ole sitä omaa ohjaajaa siinä vieressä, kenen turvautua, jos tulee jotakin, mutta kuitenkin kyllä se siitä, että kuitenkin tiesi, että kun on työkaverita, keltä kysyä ja näin, niin eipä se oikeastaan, heti se kyllä siitä lähti rullaamaan. Hyvää ja rakentavaa palautetta. Tietää, missä kehittyy. Kuulemma maahan kiva. Ja sitten meillä käy aina vakituisesti näitä visitorejä, niin ne arvioi tätä asiakaspalvelua, niin sain siitä yhtä kohtaa välittää, että eiköhän se puhu puolestaan. On saanut positiivista palautetta ja kannustavaa niin esimieheltä kuin sitten työkavereiltakin, että pyrin myös siihen, että hoidan työni parhaalla mahdollisella tavalla, että teen aina parhaani. No kyllä ne aika omatoimisesti hakee, että noiden työssä oppimiseen niin paikkojen kautta, niin meille kyllä hakee pääsääntöisesti kaikki. Kyllä hakeutuu, eli varsinkin esimerkiksi tämä Coffee House, niin tämä on sen verran ikään kuin suosittu paikka, trendikäs ja tässä oikein keskellä kaupunkia, niin kyllä tänne on ainakin tosi kova tunku, että monet katsoo, ketä käy täällä kahvilla, että olisipa kiva tulla tänne töihinkin. Enimmäkseen nuoret hakeutuvat itse. Osa tulee sillä tavalla, että he on ensin meillä vaikka työssä oppimisen jaksolla ja sitä myötä kiinnostuvat siitä työstä ja lähettävät sitten itse hakemuksen tai sitten meidän rekrytoinnin kautta. Mutta etupäässä he on itse aktiivisia siinä prosessissa. No justiin työharjoittelujen kautta, että meillä on varmaan välillä ollut parhaimmillaan 70% koko henkilökunnasta semmoisia, jotka on tullut ensimmäisen kerran työharjoitteluun ja jäänyt töihin, että niin salin kuin keittiön puolella, niin todella paljon. Kyllä meillä on niin kuin aina tämmöinen yleinen haku päällä silloin, kun tarvitaan lisää työvoimaa. Ja sitten aika paljon sitä myöskin käy näin, että joku tulee koulusta harjoitteluun ja sitten niin kuin tekee sen todella hyvin, oppii vähän jo talon tapoja, tulee tutuksi, näyttää sitä omaa niin kuin työmoraaliaan. Ja sen jälkeen voidaan ajatella juurikin vaikka koulun ohessa hieman Staffpointin tai Enjoyn kautta tänne tekee silloin tällöin apuvuoroja. Ja sitten kun on tätä tehty jonkun aikaa ja nuori kasvaa, niin sitten kun tulee työntekijätarvetta, niin on hyvät mahdollisuudet sitten päästä töihinkin. No varmaan enimmäkseen nuoret ihmiset työllistyy niiden, että ovat täällä jossakin meidän yksiköissä olleet harjoittelussa ja sitten ovat mahdollisesti tehneet vuosilomia, tulleet kesäksi töihin ja sitten siitä kautta ovat sitten kiinnostuneet siitä yksiköstä ja yksikön toiminnasta ja sitten
useimmiten ovat varmaan niihin yksiköiden esimiehiin ovat yhteydessä ja sitten kun se valmistumisen aika koittaa, niin sitten työllistyvät mahdollisesti pitempiin sijaisuuksiin. No, minun alueella on nuoria noin puolet ja ulkomaalaistaustaisia on semmoinen 20% tällä hetkellä. No on meillä kyllä aika suhtkot niin kuin nuori tuo keski-ikä ja nuoret tykkää meille tulla, mulla on sen tyylinen paikka, mutta kyllä on. Enemmistö meidän työntekijöistä on nuoria, että tarkkaa lukumäärää en kyllä osaa tähän heittää, mutta enemmistö. Hyvin viihtyvät, eli siinä pitää tietenkin ottaa sitten huomioon, että mikä nuoria motivoi näin työnantajapuolelta. On selkeät pelisäännöt ja kehutaan ja myöskin luotetaan siihen, eli niin kun otetaan ideoita nuorilta vastaan ja annetaan olla omia itseänsä ja persoonallisia, eikä niin kun puristeta mihinkään muottiin. Hyvin viihtyvät. Paljon myös, jotka opiskelun ohella tekevät, mutta osathan sitten kokevat, että tämä ala on ihan hyvä olla töissä ja sitten kouluttautuvat tälle alalle. No mä kuvailisin kyllä ilmapiirin tosi semmoiseksi avoimeksi ja niin kuin yhdessä tekemiseksi, että se on tämmöinen niin kuin tiimiduunissa, niin se on pakko ollakin semmoinen, mutta että kyllä mä koen, että meillä on erittäin hyvä fiilis täällä tehdä töitä. Pidetään toisistamme huolta. No kyllä meillä Caritas-yksiköissä on aika nuorekas ilmapiiri ja se varmaan vetää meille myös näitä nuoria työntekijöitä. Mikä päivä ei ole samanlainen kuin toinen? Se, että saa olla töissä. Mä haluan työtä ja en halua kotona. Koska mä en hyvin suomen kieli, mutta mä yritän. Sen takia mä haluan työtä ja omaa palkka ja omaa toimi hyvin. Auttamisen ilo. Asiakkaiden tyytyväisyys.